Ahvenanmaan lammas. Ahvenanmaan lammas on uhanalainen suomalainen alkuperäisrotu. Se on kotoisin Ahvenanmaalta. Rodun säilytystyö aloitettiin 1980-luvulla. Ahvenanmaan lammas on sopeutunut saariston karuihin olosuhteisiin. Rakenteeltaan se on siro, matalahko, kompakti ja ketterä ja sen luonne on vilkas ja utelias. Väritykseltään Ahvenanmaan lammas on monivärinen. Päätyyppejä ovat valkoinen, harmaan eri sävyt, erityinen tumma siniharmaa ja beige, jossa on punaruskea tai oranssi vivahdus. Myös ruskeanharmaita, riistanruskeita ja täysmustia yksilöitä esiintyy. Monet yksilöt syntyvät mustina, mutta vaihtavat väriä ensimmäisen elinvuotensa aikana, jolloin ne yleensä vaalenevat. Ahvenanmaan lampaat kuuluvat pohjois-eurooppalaiseen lyhythäntälammasrotuun. Niiden säkäkorkeus on noin 70–75 senttimetriä ja ne ovat muita lammasrotuja matalampia. Pässit ovat 5–10 senttiä korkeampia kuin uuhet. Aikuiselopaino pässeillä on keskimäärin 60–70 kiloa, uuhilla 40–45 kiloa. Ahvenanmaan lammas on entiseltä nimeltään saaristolaislammas. Se on säilyttänyt alkukantaiset piirteensä elellessään eristyksissä saaristossa. Ahvenanmaan lampailla esiintyy eri kokoisia sarvia sekä uuhilla että pässeillä. Uuhisarvet ovat pystyjä, kun taas pässien sarvet voivat kiertää. Noin puolet pässikaritsoista ja noin 25% uuhikaritsoista syntyy sarvellisina. Ahvenanmaan lampaan suosio on kasvussa. Vuonna 2001 oli vain 150 karitsoivaa uuhta, kun vuonna 2024 Ahvenanmaan lammasuuhia oli ProAgrian mukaan 1009 kappaletta. Eloon jääviä karitsoita oli keskimäärin 1,85 kappaletta per uuhi. Ahvenanmaan lampaan pässilinjoja on 9 eri isälinjaa. Niistä linjat 1 ja 8 ovat uhanalaisia ja linja 3 on vaarantunut ProAgrian 2024 vuoden tilaston mukaan. Yli 1-vuotiaita Ahvenanmaan lammaspässejä oli maaliskuussa 2025 yhteensä 308 kappaletta. Ahvenanmaan lampaan alkukantaisuutta kuvaa sen kaksinkertainen villa. Tämä villatyyppi on tunnettu jo viikinkiajalla. Peitinvilla on pitkää ja karkeaa. Pohjavilla on lyhyttä ja pehmeää, eristäen hyvin kylmää. Ahvenanmaan lampaan villatyyppien karkeus, pituus ja kähäryys vaihtelevat. Villakuidun keskipituus on 15 senttimetriä, mutta pisin mitattu villakuitu on ollut 37 senttimetriä puolessa vuodessa. Kaksinkertaisesta villasta kehrätty villalanka on lujaa ja se kestää lämpötilojen vaihtelua ja kulutusta. Ahvenanmaan lammas on tärkeä osa saariston kulttuuriperintöä. Sillä on merkittävä rooli saaristoluonnon uhanalaisten perinnebiotooppien hoitamisessa. Ahvenanmaan lampaan säilyttäminen vaalii ainutlaatuista kansallista perintöämme. Video on tehty Hämeen ammattikorkeakoulun maatilaympäristön monimuotoisuusmoduulin projektitehtävänä. Tekijä Sisko Koskinen. Lähteet, kuvat ja videot. Aliunkin lammastila. Myrskyluodonvilla. Päkämäen lammastila. Föreningen Ålandsfåret RF. Suomen lammasyhdistys ry. Maatiainen ry. Museoviraston kokoelmat. ProAgria. Hämeen ammattikorkeakoulu. Kiitos.